Säkin oot varmaan kuullut, että videossa pitää olla hyvä alkukoukku, mutta miksi sun videot silti floppaa? Mä kerron sulle nyt vinkit, millä meidän videot toimii joka kerta. No mikä ihme on hyvä alkukoukku? Älä pelkästään kopioi viraaleja koukkuformaatteja, vaan tiivistä, että miksi just se sun video kannattaa katsoa. Vähän niin kuin koulussa essee. Selkeä rakenne on tärkein. Rakenne takaa siis sen, että katsojan mielenkiinto pysyy loppuun saakka ja viesti menee perille. Säkin oot varmaan kuullut, että videossa pitää olla hyvä alkukoukku, mutta miksi sun videot silti floppaa? Selkeä rakenne on tärkein. Rakenne takaa siis sen, että ota nämä vinkit talteen ja kommentoi, mitä sä haluaisit kuulla seuraavaksi. Jos se mietityttää, se on turha. Leikkaa pois kaikki epäselvät kohdat ja miettiminen. Ne on kuitenkin sellaisia kohtia, missä katsoja siirtyy eteenpäin. Tarkista sun siirtymät. Lauseen tai kuvan vaihtuessa vaihda sun videon tempoa tai kuvakulmaa, koska siirtymillä video pysyy mielenkiintoisena katsoa. Herätä tunteita. Tunteilla sun videosta tulee hitti. Esimerkiksi yllättyminen, naurattaminen tai samaistuminen saa katsojan tykkäämään, jakamaan ja kommentoimaan videota. Ota nämä vinkit talteen ja kommentoi, mitä sä haluaisit kuulla seuraavaksi.